Ootko ikinä miettinyt, miten saisit bileisiin tai yritystapahtumaan vähän lisää eloa? Kannattaa hommata paikan päälle ammattilainen. Kato vaikka lisää ohjelmakauppa.fi. Tervetuloa jälleen Abu Dhabiin ja niin kuin varmaan tästä videosta tulee ilmi, niin seurattiin Mikko Ilosen peliä läpi päivän. Sä lähit 8.40 liikkeelle tilanteesta +1 ja tavoitteena oli mennä kovasti alle par. Miten lähti käyntiin rundi? Hetkinen, ykköset lähettiin. Siellä oli tuli pari helppoa pokia siinä alussa, tein ykköselle ja sitten yksi kolmen putin poki tuli siihen, olisiko neloselle. Sen jälkeen pelasin vähän aikaa ja hyvin siinä. Skooraus oli vähän vaisuu sillä lailla, että oli vähemmän väyläosumia. Varsinkin tuossa lopussa niin oli aika vaikeaa. Löi ihan hyviä, niin kuin, hyviä lyöntejä tiiltä, mutta ne ei niin kuin, osu tuonne väylään, niin on aika vaikea tehdä tulosta sillä. Niin, sä olit etuisin jälkeen tätä päivää, tuliko +29, taisi lipsahtaa vähän helppo bogikorttiin, mutta mennään siihen takaisin alkuun hetkeksi. Kympillä hyvä drive jälkeen lähti vähän desertille, mutta siitä lähti sitten aika hyvin juna rullaamaan ainakin hetkeksi aikaa. Joo, se mä löin sen vaan pikkasen ihan sen spoonin siinä kympin, sen toisen lyönnin tein pirkun siinä, hyvän up and downin sit hiekasta. Ja sitten edelleen raffista se 11 pirkku kuitenkin, siinä oli hyvä putti vähän pidemmältä. Ja sitten hävisi pallo siinä 13, että se oli vähän mysteeri, että missä se nyt on. Että onko se nyt siellä puussa vai onko se jonkun katsojan taskussa, sitä ei tiedä. Niin, lopussa sä oot kuitenkin taisteltu ihan niin kuin hyviä paareja, vaikka varmaan itsekin oli mielessä, joo, että birdi pitäisi tehdä. Mitä ei vaan tullut paikkoja. Sanotaan, että mä löin tuossa viimeiselläkin hyvän drivin, hyvän tuntuisen lyönnin, mutta se on niin kuin sen 10 metriä pois linjastaan, niin vaikka se olisi ollut bunkkerissa, niin se olisi ollut hyvä mesta. Pitää vaan lyödä niin kuin 80 metriä eteenpäin toista lyöntiä. Niin. Se oli tuossa 3 vikaa reikää, niin oli sellaista, että joutuu vaan iskemään ulos sen draftista. Niin miten toi on toi kenttä? Mieltä tänään ei tuulu niin paljon, mutta siltikään se ei näyttänyt kenellekään kovin helpolta siellä. No ei se joo. Siis nyt on, varsinkin silloin kun on tyyntä, niin monet pelaajat haluavat niin kuin käyttää pientä tuulta hyväksi. Nyt kun sitä ei ollut oikeastaan tuossa etuisille ei ollut varsinkaan niin kuin ollenkaan, niin sitä sun pitää vaan kerta kaikkiaan niin kuin olla aika tasapainossa, lyödä hyviä lyöntejä. Että silloin kun sulla on pientä tuulta, niin se on helpompi käyttää niin kuin tielyöntejä. Jos pystyt lyömään sitä tuulta vasten tuulen mukana ja noin, niin se on helpompi nähdä lyöntejä silloin. Okei, sä oot nyt tilanteessa +3. Tällä hetkellä sijoitus taitaa olla joku 72-73. Sulla on vielä aika hyvä chanssi jopa nousta sen rajan sisäpuolelle. Miten sä itse näet? Mä tuossa noin, kun mä olin tuossa viimeisen greenin, kattelin noita tuloksia vähän aikaa tuossa noin, niin kyllä niin kuin, aika vahvasti näyttää +2, mutta ei sille, on se sitten +2 tai +3, niin sille ei niin kuin, käytännön merkitys muuta kuin, että pelataan viikonloppuna tai sitten treenataan viikonloppuna sillä lailla, että mä tiedän, mä tein sen, mitä mä pystyn nyt kahden ekanan päivänä ja tulos oli vähän huono vielä. Mitä sulla jäi nyt, jos tämä kisa loppuisi tähän kohtaan sulta, mitä sulla jäi tästä viikosta mieleen? No sen mä ainakin niin kuin sanoin ennen viikkoakin, että ei mitään ruostetta olemassa. Että se on niin kuin hyvä, että on niin kuin treenannut oikeita juttuja ja jotkut jutut on mennyt eteenpäin. Että se on sen verran, että eilen huomas, kun oli eka rundi, niin oli pieni jänskä ilmassa siinä. Niin kuin kropassa tuntui siltä, että ei niin kuin tuntunut ihan omalta. Varsinkin alussa, mutta viimeinen 9 reikä oli taas hyvä, eikä siellä mitään damagea tapahtunut. Tänään oli paljon parempi tunne itsellä niin kuin pelata, mutta löin vääriä paikkoihin ja tuli aika vaikeaa tuloksen teosta. Okei, miten sä tästä nyt jatkat päivää lounaan jälkeen varmaan sitten jotain ohjelmassa? Joo, me ei varmaan vähäksi aikaa lyömään, sitten menen fyssarin kanssa hotellille treenaamaan. Silleen, että ollaan paremmassa iskussa sitten seuraavan kerran, kun pelataan. Okei, toivottavasti nähdään huomenna aamulla siinä lepakko lähdössä heti aamu ekossa, no, ja mennään vetää kova rundi. Yes. Kiitos.